izquierda. Estaba fulanito, Ani. Se no ei oo kuule mitään järkeä. Niinku bro. Menekin nakkuun. Menekin nakkuun. Mä en voi tehdä niinku pitkiä videoita, koska muuten ne pitää editoida aivan liikaa. Mä en jaksa. Sitten tuolta tulee tuo M300. Mitä? Vai? My darling, I don't want to take my dad. I want to be there, get out my darling. I don't want to see it. Mulla on mennä sääntö tuossa. Mä oon nyt Suomen parhaista. Kaka roista. Mä tuon menossa. Aivan niin. Aivan. Okay. Hold on.